kun muumipeikon synttäreitä juhlitaan. Niin silloin nisku saapula ja joutossaan. Keltainen se on ja suurin muodoltaan. Kyllä sitä pitkään katsotaan. Se tietenkin on postitykki, ihme ihmeite. No onhan nisku aivan itse valmistanut sen. Se muumilaakson kirjekortit tauas signaltaa. Ja paketitkin, jos vain jonkun toimimaan sen saa. On tykki kurjan vaarallisen näköinen. Voi kun nyt kukaan vain ei menis sisään sen. Pautahdus on kova, jos se laukeaa. Jokaisen se säikähtämään saa. On keksintänä postitykki, ihme ihmeitte. No onhan niisku aivan itse valmistanut sen. Se muumilaakson kirjekortit kauas sinouttaa. Ja paketitkin, jos vain joku toimii, vaan sen saa. On muumipeikon vierat aivan kauhuissaan. Ei tykki kuollu muumilaaksoon ollenkaan. Perhoset ja linnutkin se pelottaa. Joka kerta, kun se paukahtaa. On kostitykki himmellinen, mutta tarpeeta. Nyt paikan niisku aivan itse keksinyt sen on. Kaikki lietorvit maketit siis muumilaaksoon jää. Kun toivotulla tavalla ei toimi hintyy.